Tervetuloa kuuntelemaan Kansanraamattuseuran tuottamaa ohjelmaa. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi/lahjoita. Roomalaiskirje 12, 1 ja 2. Niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet, antamaan ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkääkä mukautuko tämän maailmanajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Siinä on se teema, taikka iskulause tälle jälkiosalle. Siis alkuosa roomalaiskirjeestä uskosta vanhurskas, loppuosa on elävä. Siitä sitten jaket 12:1-15:33, pelastuksen hedelmä. Ja nyt sitten tämä jälkiosan teema vähän niin kuin pähkinänkuoressa, eläväksi uhriksi Kristukselle. Ja oikeastaan mun tekisi mieleni sanata koko tunti yhdestä sanasta tässä, joka on sellainen avainsana 12 luvun alusta. Ja te ette millään arvaa, mikä se sana on. Se olisi sana niin. Tuntuu vähän hassulta, mutta kreikan kielessä sana ei olekaan ihan vain niin, vaan se tarkoittaa, että sen tähden. Ja meille herää kysymys, että minkä tähden? Minkä tähden tämä jälkiosa on siellä? Ja silloin se vie meidän ajatukset kaikkeen siihen, mitä Paavali on sanonut aikaisemmin. Sen tähden, että Jumala on tuottanut meille pelastuksen, että Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Että kaikki, jotka uskovat, saavat lahjaksi vanhurskauden Jeesuksen tähden. Sen tähden, että meillä uskosta vanhurskaiksi tulleilla on rauha Jumalan kanssa. Sen tähden, että Jumala vanhurskauttaa syntisen. Sen tähden, että Jeesus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Sen tähden, että kun me vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta. Sen tähden, että me saamme Jeesuksen tähden hyväksyä, lukea hyväksemme sen, että me ollaan synnille kuolleita. Sen tähden, että me ollaan irti laista ja palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa. Sen tähden, ettei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa, Jeesuksessa ovat. Sen tähden, että henki auttaa meidän heikkouttamme, kun me emme osaa rukoillakaan. Sen tähden, että Jumala on meidät ennalta tuntenut ja ennalta määrännyt ja kutsunut ja vanhurskauttanut ja kirkastanut. Sen tähden, ettei kukaan voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta ja kukaan ei voi syyttää Jumalan valittuja ja kukaan ei voi olla meitä vastaan. Kukaan ei voi tuomita kadotukseen, niin kuin Paavali puhui roomalaiskirjeen 8. luvussa. Sen tähden, että Jumala on suvereeni, kaikki valtias ja pelastus on hänen valtasuuruutensa ilmaus ja sitä ei saatana eikä maailma eikä meidän oma syntisyys pysty kumoamaan. Tämän kaikki Paavali sisältää siihen sanaan. Niin, tässä alussa. Sen tähden, että tässä nyt on kaikki tämä valtava, huikaiseva, avara näköala pantu meidän eteen. Niin sen tähden, ystävät, tehkää sitä johtopäätös omaan elämäänne. Siinä on Paavalin sanoma, kun hän alkaa soveltavan osan tästä kirjasta. Kun olet kerran hyväksytty ja rakastettu ja pelastettu ja pyhitetty ja täytetty, niin elä sille Kristukselle, joka sua kohtaan on näin hyvä. Ja Paavali ei kehoita lain kautta. Nyt kun Jumala on näin paljon tehnyt, niin kuristetaan sua pikkusen kurkuus, että nyt sun käytöksesi muuttuisi. Se ei ole Paavalin lähestymistapa. Hän kehottaa Jumalan armahtavan laupeuden kautta. Siis toisin sanoen hän jatkaa sitä armon linjaa, eikä pakon ja ahdistuksen ja syyllistämisen ja lain linjaa roomalaiskirjeessä. Hän tahtoo todella näyttää, että myöskin näissä luvuissa Jumala on meidän puolellamme. Se motiivi, jonka takia joku ihminen haluaa palvella Jumalaa, ei ole pelko, vaan rakkaus. Se on se kiitollisuus siitä, että meillä on niin mahdottoman hyvä Jumala. Kuinka joku voisi elää rakastamatta sellaista Jumalaa, joka on antanut ainoan poikansa meidän tähtemme? Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Tai niin kuin Paavali sanoo, 2. Korinttolaiskirje 5:14, Kristuksen rakkaus vaatii meitä. Kristuksen rakkaudesta
tulee meidän elämään uusi motivaatio. Me ei haluta pahoittaa sen mieltä, joka meitä on rakastanut niin mielettömän paljon, että on pannut kaikkensa likoon meidän tähtemme. Ja siksi me halutaan elää sille Jeesukselle ja totella häntä. Kun Paavali sanoo tässä, että minä kehotan, niin se on semmoinen sana kreikan kielessä, joka tarkoittaa oikeastaan, että minä kerjään, minä vetoan teihin. Minä niin kuin syvästi pyydän, ei mitään pakkoa, mutta ymmärtäkää nyt hyvät ihmiset, millainen Jumala teillä on. Ja Paavali käyttää hyvin tällaista voimakasta, vetoavaa sanaa. Ja sitten hän sanoi antamaan. Se sana on semmoinen kertakaikkinen sana. Se on auristi aikamuodossa kreikan kielessä, joka tarkoittaa sitä, että tee nyt johtopäätös kerta kaikkiaan siitä, kuinka hyvä Jumala sulla on. Älä enää viivyttele, älä enää heilu siinä puolessa välissä, vaan tästä hetkestä alkaen tehdään se asia niin, että me kuulutaan Jumalalle. Me ollaan annettu itsemme uhriksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi, eläväksi, pyhäksi ja Jumalalle otolliseksi uhriksi. Paavali on puhunut meille, kuinka me ollaan toisaalta itsessämme syntisiä, mutta me ollaan Kristuksessa täydellisiä. Ja hän oikeastaan sanoo meille, että tulet nyt siksi, mitä sä olet. Sä tulet Kristuksen täyttämäksi. Joten samaa Paavali puhui korintolaisille. Hän puhui sitä, kuinka Jumala ei hyväksy syntiä. Ja hän puhui, kuinka te olitte varkaita ja murhamiehiä ja pakanoita ja homoseksuaalia ja kaikkia tämmöisiä. Tuommoisia te olitte jotkut teistä. Mutta nyt te olette vastaanottaneet peson. Teidät on pyhitetty ja teidät on vanhurskautettu meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen veressä. Ja sitten hän sanoi, että ehkä siitä johtopäätös. Se oli oikeastaan hyvin hassusti sanottu korintolaiskirjeessä näin. Sen takia, että kun Paavalin korintolaiskirjettä muuten lukee, niin ei ollenkaan saa semmoista kuvaa, että ne korintolaiset olisivat niin pyhiä ja täydellisiä. Vaan Paavali koko kirjeen matkan haukkuu niitä. Tuossa te nyt riitelette keskenään ja perustelette niitä ainoita oikeissa olevia herätysliikkeitä ja väitte, kuka on kenenkäkin puolta. Minä olen Paavalin puolta ja minä Pietarin. Ja Paavali kertoo, että ne veti toisiaan oikeuteen. Niiden moraalinen elämä, seksuaalimoraali ei ollut kunnollista. Ne oli epärehellisiä monessa suhteessa. Ne ryyppäsivät itsensä känniin Herran pyhällä ehtoollisella. Ja kaiken sen kurjuuden keskellä kilpaili, että kuka niistä on suurin milloin missäkin armolahjassa. Eikä ne edes uskonut Jeesuksen kuolleista nousemista kaikki. Tämä kaikki käy korintolaiskirjeestä ilmi. Ja kuitenkin Paavali sanoi, että teidät on pyhitetty. Mitä hän tarkoittaa? Hän tarkoittaa sitä, että Jumala näki nämä syntiset, lankeavat, kompuroivat korintolaiset Kristuksessa pyhinä. Ja Jumala ei käyttänyt niiden syntiä niitä vastaan, koska Jumala käytti niiden syntiä jo kerran ristillä Kristusta vastaan, kun Kristus tuomittiin kuolemaan. Ja sen tähden Jumala näki nämä korintolaiset yhtä pyhinä kuin mitä Kristus on. Ja samalla tavalla nämä roomalaiset. Paavali kirjoittaa niin, että tulkaa siksi, mitä te olette. Tulkaa käytännön vaelluksessanne siksi, mitä te olette jo Kristuksessa. Siinä on se kasvuprosessi, mikä Jumalan lapsella on, mutta antakaa kerta kaikkiaan itsenne Jumalalle. Kristus antoi ruumiinsa meidän tähtemme uhriksi. Ja onko paljon vaadittu, jos me annetaan ruumiimme Kristukselle? Mä muistan, kuinka mä nauroin kerran tätä sanaa. Me oltiin jossakin Amerikassa. Mä olin yhdessä baptistiseurakunnassa ja siellä oli kastetilaisuus. Ja siellä oli sellainen pappi, joka seisoi semmoisessa järvessä ja kastoi upottamalla ne, jotka sinne tuli kasteelle. Ja puhui tästä tekstistä, että antakaa ruumiinne eläväksi uhriksi. Ja ei ymmärtänyt, miksi koko seurakunta nauroi katketakseen. Se pappi oli ainoa, joka ei nähnyt, että siellä takana ui semmoista, yksi alligaattori ympyrää sen papin ympärillä. Ja se symbolisoi sitä ruumiin eläväksi uhriksi antamista. Se pappi kerkisi sieltä onneksi pois ja ne kastettavatkin ajoissa. Mutta Paavali ei puhu tällaisesta ruumiinsa uhriksi antamisesta, kun hän puhuu tässä. Hän tarkoittaa tällä, että anna itsesi ihan konkreettisesti Kristukselle sun aikasi, sun työpanoksesi ja ammattis, sun voimasi, sun kalenteris, sun lahjat,
sun ihmissuhteesi, sun omaisuutesi, niin että kaikki mikä on sinun, se on Kristuksen herruuden alaisena. Sitä Paavali tarkoittaa, että sun elämässäsi ei ole sellaisia alueita, joita sä suojelet Kristukselta, että kun ei se Kristus nyt vaan saisi pannuk sormia noihin mun seurusteluasioihin. Vaan Paavali sanoi, että kun Kristus on näin hyvä, niin sä saat uskaltaa antaa kaikkes Kristukselle. Et parempaan hoitoon ne asiat siellä tulee, kuin mitä ne tulee silloin, kun ne on sun omassa hallussasi. Siellä tapahtuu ihmeitä, missä ihminen antaa kaikkensa Kristukselle. Niin kuin se poika, joka kerran toi Jeesukselle 5 leipää ja 2 kalaa. Ja silloin 5000 ihmistä tuli ravituksi. Sitä pienestä annista tuli suuri ihme. Yksi pappi kerran saarnasi seurakunnassaan sitä 5 leivästä ja 2 kalasta. Ja se sanoi vahingossa sen niin, että Jeesus ruokki 5 miestä 5 000 leivällä ja 2 000 kalalla. Ja silloin yksi mies huusi kirkon penkistä takaisin, että mikäs ihme toi nyt on, kyllä mäkin olisin sen pystynyt tekemään. Ja se kismitti sitä pappia niin paljon, että sitten se kertoi seuraavana sunnuntaina sen Raamatun kohdan oikein ja kääntyi sen miehen puoleen ja sanoi, että no ystäväni, olisitko sinä senkin pystynyt tekemään? Ja se on se mies, että joo, että mä olisin käyttänyt sen, mikä jäi tähteeksi viime sunnuntaina. Meidän ihmeet on aina hyvin inhimillisiä, mutta Jumalan ihmeet on suuria ja todellisia. Meillä ei ole annettavana 5000 leipää ja 2000 kalaa. Meillä on vain se 5 leipää ja 2 kalaa. Meillä on 5 aistia ja meillä on 2 kättä ja 2 jalkaa. Ja se on se, mitä me voidaan antaa Kristukselle. Mutta siellä, missä ne meidän 5 aistiamme vähintään, tai kuinka monta meni tuomme, en enää muista koulusta. Naisilla kuulemma on se 6. aisti. Ja sitten ne 2 kättä ja 2 jalkaa, kun ne annetaan Kristukselle, niin Kristus kävelee niillä meidän jaloillamme ja palvelee meidän käsillämme, kuuntelee ja ottaa huomioon ihmisiä meidän aisteillamme ja rakastaa meidän sydämellämme. Ja silloin koko elämästä tulee ihme Kristuksen käsissä. Siellä ei tarvita mitään mahdottomia meidän omia kykyjä, eikä mitään pinnistelyjä tai ponnisteluja, vaan siinä tarvitaan vain Kristuksen rakkautta, joka sitten menee meidän lävitsemme toisille ihmisille. Se uhri, josta tässä puhutaan, se elävä uhri, niin se viittaa kiitosuhriin, joka Israelin kansan keskuudessa tuotiin temppeliin Jumalalle. Siellä oli monen sorttisia uhreja. Pääsiäislammas oli uhri, mutta kun se pääsiäislammas uhrattiin, niin ei Jumala sitä uhria syönyt, vaan sen pääsiäislampaan söi ne israelaiset itse. Kun syntiuhrikin tuotiin temppeliin, niin siitä oli säädetty määrättyjä paloja, mitä papit sai syödä. Ja monessa uhrissa syötiin sellainen uhriateria. Se oli juhla ja se uhraaja itsekin sai siitä. Mutta se kiitosuhri, joka tuotiin Jumalalle temppeliin, se poltettiin kokonaan. Se annettiin niin täydellisesti Jumalalle, että sitä ei mitään osinkoja eikä korkoja herunut kellekään. Ja kun Paavali puhuu tässä näin itsensä antamisesta Kristukselle, ruumiinsa antamista pyhäksi, eläväksi ja Jumalalle otolliseksi uhriksi, hän puhuu tästä kiitosuhrista, joka annetaan kokonaan Jumalalle ilman mitään odotuksia, että mitä mä tästä saan takaisin. Ja siellä, missä tämä asenne on, siellä aina Jumala siunaa ihmistä. Siellä tapahtuu jotakin ainutlaatuista. Elämä saa ihan uuden maun, kun ei mennä oman suunnitelman mukaan, vaan Kristuksen suunnitelman mukaan. Mä muistan kerran, mun elämässä oli semmoinen vaihe, että mä jälleen kerran, niin kuin usein muulloinkin, kadotin semmoisen motivaation elää Kristuksen opetuslapsena. Kyllä mä elin uskossa semmoisen normaalin kaavan mukaan, mutta se ei maistunut. Ja mä mietin, missä ihmeessä mun elämässäni on ongelma, ja mä kaivelin sisintäni ja ajattelin, että onko täällä nyt syntiä. Ja lopulta menin keskustelemaan yhden papin kanssa, semmoisen papin kanssa, jonka mä olin itse saanut auttaa avautumaan Kristukselle. Ja nyt menin sanomaan silleen, että sun voidossa on nyt hoitaa sitten mua. Ja
Ja se kuunteli aikansa, kun mä valitin ja se kyseli multa. Ja mä puhun, että kun mä antaisin kyllä kaikki syntini Kristukselle, mutta vaikka mä kuinka kaivan, niin en mä enää enempää löydä. Ja silloin se katsoi mua ja sanoi, että kuule Kalevi, ei Kristus halua sun syntejä, sen haluaa sun elämässä. Ja silloin yhtäkkiä mulla niksahti asiat paikalleen. Tässähän se on. Mä olin tuonut Kristukselle syntejäni, mutta en mä ollut huomannut niin kuin asenteessani, enkä edes sanoissani sitä, että mä voisin antaa elämäni Kristuksen käyttöön ihan tietoisesti. Ja silloin mä taas Kristuksensa tein sellaisen päätöksen, että mä haluan antaa ruumiini eläväksi uhriksi hänelle. Ja kummasti alkoi elämä maistua. Se oli palvelusta varten, kun semmoinen elävä uhri annettiin. Roomalaiskirje 15 ja 16, pari sivua myöhemmin. Paavali sanoo, että hän on Kristuksen Jeesuksen palvelija pakanain keskuudessa papillisesti toimittaakseen Jumalan evankeliumin palvelusta niin, että pakana kansoista tulisi otollinen ja pyhässä hengessä pyhitetty uhri. Siinä se liittyy palvelustyöhön. Paavali on antanut itsensä, jotta pakanat voitettaisiin. Hän halusi uhrata ne pakanat Kristukselle kiitosuhriksi. Se kaiken antaminen Kristukselle ei merkitse semmoista järjettömyyttä, vaan järkevyyttä. Kun Paavali sanoi, että tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne, niin se sana alkutekstissä on logikos. Se on teidän looginen johtopäätöksenne siitä, kuinka hyvä Kristus on. Se on Paavalin sanoma tässä näin. Ei muuten, me usein puhutaan nykyaikana siitä, kuinka on vaikea uskoa, kun järki vastustaa. Mä oon hyvin vakaasti tullut siihen tulokseen, että tämä on täysin väärä tulkinta. Mä en missään mun raamatussani löydä semmoista ajatusta, että järki vastustaisi uskomista. Se on tullut vasta Immanuel Kantin jälkeen 1800-luvun alussa, kun hän veti järjelle semmoiset rajat, että tämän ulkopuolella ei ole mitään todellista, eikä voida tietää mistään mitään. Sen takia tuli valistusaika sitten ja ihmiset rupesivat ajattelemaan, että järki ja usko sovi yhteen. Siellä, missä ihmisen järki on parhaimmillaan, se ei koskaan kiellä Jumalaa. Se Jumalan kieltäminen ei tule järjestä, eikä ajattelusta, eikä viisaudesta, vaan se tulee synnistä. Ja se on tietoinen tahdon ratkaisu, eikä järjen ongelma. Teidän järjellinen Jumalan palveluksen, sanoo Paavali tässä, on se, että annatte kaikkenne Kristukselle. Ja ne epäilykset Jumalan olemassaolosta ja Kristuksen ylösnousemuksesta ja kaikesta tämmöisestä, ne ei koskaan tule siitä, että ihminen olisi liian antautunut Kristukselle. Jos hänen järkensä on antautunut Kristukselle, ne epäilykset haihtuu. Mutta se ongelma on sieltä, että ihminen ei ole tarpeeksi antautunut Kristukselle. Ja silloin saatana kuiskuttaa ja turmelee ihmisen järkevän ajattelunkin, että me ajatellaan sumussa eikä selkeästi. No niin. Mä oon näin kauan puhunut tuosta yhdestä jakeesta, mutta mennään tuohon seuraavaankin vielä. Siinä Paavali käyttää kahta sanaa, mukautumista ja muuttumista. Ja siinä mukautuminen tarkoittaa sitä, että ihminen menee virran mukaan. Jotakin muuttuu ihmisessä, kun se mukautuu uusiin olosuhteisiin. Mutta olosuhteet määrää, miten se ihminen elää. Se on siis olosuhteiden armoilla, niin kuin moni uskovainen on. Muistankin yhden miehen, joka aina oli masentunut. Ja mä kysyin, että miten sulla hurisee? Että no olosuhteisiin katsoen, se menee niin ja niin. Ja silloin mä sanoin, että kuule, mitä sä niihin katsot? Meidän pitää katsoa Kristuksen eikä niihin olosuhteisiin. Ja hyvin usein me ollaan sellaisia, että me katsotaan niihin olosuhteisiin. Ja silloin me mukaudutaan tilanteeseen, me hyväksytään maailman kysymyksen asettelut ja maailman tilanteet ja maailman mielipiteet. Ja silloin meistä tulee semmoisia kameleontteja. Ja Paavali sanoo tässä jakeessa, ettei meidän tehtävälle olla kameleontti, vaan perhonen. Mitä tämä tarkoittaa? Kameleontti vaihtaa väriä aina sen ympäristönsä mukaiseksi. Silloin kun se on seurakunnassa, niin se on hurskas, ja kun se on maailmassa, niin se on epähurskas. Ja sillä ei ole mitään annettavaa kellekään. Se vain mukautuu ympäristönsä. Se perhonen, mistä Paavali tässä puhuu, se tulee tuosta sanasta muuttukaa. Se kreikkalainen verbi on metamorfo, joka tarkoittaa metamorfoosista. Sitä, että toukasta tulee perhonen. Se ei mukaudu mihinkään, vaan sitä
syntyy jotakin uutta. Se on uudistuksen verbi. Sitä käytetään 4 kertaa Uudessa testamentissa. 2 kertaa, kun puhutaan Jeesuksen kirkastumisesta, kuinka hänen muotonsa muuttui opetuslasten edessä. Ja kerran puhutaan 2 Korinttolaiskirje 3:18, jossa Paavali sanoo, että me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Siis siinäkin on kysymys kirkkautta kohti muuttumisesta. Jotain uutta avautuu, sitä toukasta tulee perhonen. Tästä muutoksesta puhuu Paavali. Mä oon joskus kirjoittanut lähettäjäkirjeeseen, piirtänyt toukan kuvan ja perhosen kuvan ja piirtänyt siihen viereen tekstin, että jos syntymäsi ei olekaan tuottanut sinulle mitään iloa, kokeile uudesti syntymistä. Sillä siinä on just se kysymys, mistä Paavali puhuu. Syntymä tekee meistä ne toukat ja uudesti syntyminen on se metamorfoosis, muodonmuutos, uudistuminen ja muuttuminen, josta Paavali puhuu. Silloin Jumala tulee meissä todelliseksi. Kristus teissä kirkkauden toivo ja elämä lähtee liikkeelle ihan uudesta näkövinkkelistä. Tämä oli se, mitä tapahtui silloin Korintossakin. Ja Paavali antoi heille tämän haasteen, että tulkaa siksi, mitä olette. Tulkaa käytännön elämässänne, reaktioissanne, tunteissanne, eleissänne, elämyksissänne, ajattelussanne. Siksi, mitä te olette Kristuksessa jo nyt. Ja sitten, kun Paavali on puhunut tästä meidän itsemme antamisesta eläväksi uhriksi, hän sitten alkaa käsitellä sitä teemaa 12:13-10 saakka. Paavalin aiheena on, että palvelun avain on rakkaus, tai palvelun periaate on rakkaus. Ja siitä ensiksi 3:8 hänen sanomansa on se, että sulla on paikka Kristuksen ruumiissa. Kristuksen ruumiissa on enemmän paikkoja kuin sanan kulmassa, sinne mahtuu. Sillä sen armon mukaan, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Toisin sanoen, ole realistinen oman itsesuhteen. Opi tuntemaan itseäsi. Kun sä elät Kristuksessa, niin se on oikea minäkuva. Sä et luule itsestäsi liikoja, sä et kuvittele olevas maailmankaikkeuden keskus enää, mutta sä et myöskään ole semmoinen normaali suomalainen nyyhky, joka sanoo joka asiassa, että eihän minusta ole mihinkään, ja sä pyydät anteeksi olemassaoloas, vaan sä pääset näkemään, että koska sä olet Jumalalle niin arvokas, että hän antoi ainoan poikansa sun tähtes, niin sulla on arvo. Ja sulla on paikka Kristuksen seurakunnassa. Mä mietin tätä kotona tänään ja mun käteni sattui vanha runo, jonka mä 400 vuotta sitten joskus löysin Vivamosta. Joku rippikoululainen oli kirjoittanut sen Vivamon vieraskirjaan. Ja se kosketti mua, kun mä luin sen, koska minusta siinä kerrottiin siitä ihmiskuvasta, joka meillä on, jos me saan ajatella kohtuullisesti itsestämme. Se sanottiin näin, tämä Vivamo, mikä tämä on? Tämä on huhmare, johon tuomme kovat sydämemme rikki murskattaviksi. Tämä on kaatopaikka, johon kannamme, ajattele, saamme kantaa kaikki törkymme, kauheimmatkin, haudattaviksi, poltettaviksi, unohdettaviksi. Tämä on koti, missä jokaisen tuhlaajan lapsen kunniaksi järjestetään riemujuhla, teetä ja näkkileipää. Tämä on merkillinen hylly Jumalan suuressa astiakaapissa. Alati rikkoutuvia astioita, alati kaatuneita maljoja, jotka on tuotava uudestaan täytettäviksi. Tämä on pörssi, minne on hyvä tuoda itsensä noteerattavaksi. Kaikille sanotaan, sinä olet Tomu ja sinä olet Jumalan kuva. Äärettömän vähän ja äärettömän paljon. Tämä on paikka, mihin tulemme, tuska ja ahdistus sullottuina farkkuihimme, ja lähdemme Kristuksen kanssa iloa,
vapautta, elämisen riemua matkatavaroinamme. Mua kosketti tämä, että se rippikoulun, joka tämän kirjoitti, oli oppinut paljon. Se oli oppinut sen, että me olemme samaan aikaan äärettömän vähän ja äärettömän paljon. Tomu ja Jumalan kuva. Me olemme samaan aikaan syntisiä ja samaan aikaan Jumalalle Kristuksen arvoisia, sillä hän maksoi meistä hinnaksi oman poikansa ja tavara on siitä maksetun hinnan arvoinen. Ja siinä on se, mitä Paavali sanoi, että me saamme ajatella kohtuullisesti omasta itsestämme. Me saamme omistaa heikkoina syntisinä Jumalan rikkaudet ja löytää oman paikkamme suhteessa toisiin Jumalan lapsiin. Sitten jae 4. Niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä, niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä. Siinäkin on Paavalilla tätä mahtava sana. Me olemme Kristuksen ruumis ja jokainen meistä on jäsen siinä ruumiissa. Ja silloin se merkitsee, että meillä on elämän yhteys keskenämme. Jokaisella Jumalan lapsella on elämän yhteys jokaisen toisen Jumalan lapsen kanssa. Me olemme toistemme jäseniä. Ja se merkitsee sitä, että me iloitaan iloitsevien kanssa ja itketään itkevien kanssa. Jos sä lyöt varpaasees kirveellä, niin koko sun ruumiis särkee. Jos lyöt vasaralla peukaloos, niin se koko ruumis kimoilee siitä. Ei sun toisen käden peukalo naura sille peukalolle, johon lyötiin, että kävipäs sun kurjasti. Vaan sulla on kokonaan paha olo. Me ollaan näin läheisessä elämän yhteydessä toistemme kanssa. Ja sinä Kristuksen ruumiissa, sinä kukaan ei ole tarpeeton. Vaan jokaisella on oma paikkansa ja tehtävänsä. Ja kun me tämä havaitaan, niin silloin koko uskon elämästä ja uskon yhteydestä ihmisiin tulee semmoinen hyvin mielenkiintoinen asia. Koska jokainen ihminen, joka kuuluu sen samaan Kristuksen ruumiiseen, se tulee jännittäväksi seikkailuksi, jännittäväksi kokemukseksi meille. Sillä jokaisella jäsenellä ruumiissa on saatavaa muilta jäseniltä ja oma erityinen antinsa. Niitä tehtäviä, joita peukalo tekee ruumiissa, ei mikään muu ruumiin jäsen voi tehdä. Sitä, mitä nenä tekee, ei mikään muu ruumiin jäsen voi tehdä. Jokaisella on oma erityinen tehtävänsä. Ja mä aina ajattelen niin, että maailmassa ei ole yhtään kristittyä ihmistä, jolla ei olisi jotain annettavaa mulle. Ihan uusimmallakin nuorella uskovaisella on hänen ainutlaatuinen kokemuksensa Kristuksesta, hänen ainutlaatuinen persoonallisuutensa. Ja mä saan rikastua sen ihmisen olemassaolosta ja sen sanasta. Ja samalla tavalla mä saan uskoa, että minulla on jotain annettavaa jokaiselle Jumalan lapselle tässä maailmassa. Ei mun tarvitse olla parempi tai fiksumpi tai kokeneempi. Mä voin olla vain oma itseni ja palvella omana itsenäni ja siinä syntyy se yhteys. Ja se hieno asia tässä on se, että se yhteys ei perustu samanlaisuuteen, vaan se perustuu erilaisuuteen. Ja siellä, missä yhteyden perustaksi pannaan samankaltaisuus, joku tiukka oppi tai tietyt käyttäytymismallit, jos meidän porukassa oot, niin elät just noin kohta 1, kohta 2, kohta 3. Kun sitä aikansa jatketaan, niin niissä paikoissa tapahtuu aina lopulta joku hajannus. Koska Jumala on luonut ihmiset erilaisiksi, ja sitten kun tulee ristiriita sen välillä, miksi Jumala on heidät luonut, ja se hengellinen yhteisö yrittää luoda, niin jossakin vaiheessa ihmiset haluaa seurata mieluummin Jumalaa kuin sen hengellisen yhteisön normistoa. Ja niin sitten syntyy riitoja ja erimielisyyksiä. Mutta se erilaisuus on parempi yhteyden perusta. Kuinka niin? Koska juuri siksi, että me ollaan erilaisia, niin meillä on annettavaa toisillemme ja saatavaa toisiltamme. Jos me kaikki oltaisiin samanlaisia, ei kellään olisi mitään annettavaa, eikä kellään olisi mitään saamista. Ja sen jälkeen me oltaisiin kaikki itse riittoisia. Ja tämä on hyvin tärkeä asia, koska se auttaa meitä näkemään, että erilaisuus ei ole uhka, vaan rikkaus.
Hyvin usein, kun me ei ajatella kohtuullisesti itsestämme, niin kuin Paavali sanoo, vaan meillä on liian heikko minäkuva, niin se, että toinen ihminen on erilainen kuin me, niin se antaa meille semmoisen tunteen, että me ollaan väärässä. Että me ei tee hyväksytä. Että jos toi on oikeassa, niin minä olen väärässä. Sen sijaan, että me voitaisiin nähdä, että me täydennetään toisiamme ja meillä on annettavaa toinen toisillemme. Mä oon kerran joskus kauan sitten lukenut semmoisen ajatuksen sitä, mitä on taivas ja mitä on helvetti. Ja siinä kerrottiin, että se helvetti oli semmoinen paikka, että se oli valtavan hieno ruokapöytä. Paljon upeampi kuin mitä Finjetin voileipäpöytä on, taikka jonkun viikingilainin. Ja se notku kaikista herkuista. Ja sitten siellä oli iso kasa ihmisiä. Ja niillä oli kaikilla lusikka kädessä. Ja ne halusi mennä ja ottaa sieltä. Mutta ongelma oli, että niiden kädet oli lastotettu niin, että kyynärnivel ei taipunut. Ja kukaan niistä ei pystynyt saamaan lusikalla yhtään palaa suuhunsa. Ja niin oli nälkäisiä sen yltäkylläisen pöydän ääressä. Ja se oli helvetti. Sitten kerrottiin, minkälainen taivas on. Ja sanottiin, että siellä on semmoinen valtava ruokapöytä, joka notkuu kaikista herkuista ja se on täynnä yltäkylläisyyttä. Ja siellä on ihmisiä ja niillä on lusikka kädessä ja niidenkin käsi on lastoitettu suoraksi niin, että ne eivät pysty panemaan sitä sapuskaa suuhunsa. Mutta siellä on kaikki onnellisia, sillä ne ihmiset panee ruokaa toistensa suuhun. Ja siinä on se ero. Kuinka siihen erilaisuuteen suhtaudutaan Jumalan seurakunnassa? Käytäänkö me sitä toisiamme vastaan vai toistemme puolesta? Ollaanko me eri puolilla vai samalla puolella? Syöpäsolutkin on soluja meidän ruumiissa, mutta ne toimii sitä koko ruumista vastaan. Ja siksi on kirous. Ja Jumala haluaa, että me oltaisiin niitä soluja ja niitä jäseniä hänen ruumiissaan, jotka toimii samalla puolella, jolla on syvä rakkaus, keskinäinen solidaarisuus ja elämän yhteys, niin että ne palvelee toinen toisiaan sillä erilaisuudella, joka heillä on. Ja silloin, kun meillä on tämä asenne, niin meidän elämä rikastuu. Ja jokainen toinen kristitty maailmassa on osa sitä rikkautta, koska me olemme toinen toistemme jäseniä, niin kuin Paavali sanoo. Ja sitten hän kertoo meille sen jälkeen, minkälaisia jäseniä, kuinka me ollaan erilaisia. Meillä on erilaisia armolahjoja, jae 6, sen armon mukaan, mikä meille on annettu. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Jos virka, pitäköön virastaan vaarin. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessaan. Jos kehoittaa, niin kehoittamisessaan. Joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti. Joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Siinä Paavali luettelee 7 armolahjaa, jotka Kristus on antanut hänen ruumiinsa rakentamiseen. Siinä on sitä bodausta, bodybuildingia, Kristuksen ruumiin rakentamista, niin että Kristuksen ruumis voisi kasvaa rakkaudessa ja yhteydessä. Mitä ne armolahjat on? Mä ajattelin, että ne oikeastaan voitaisiin kuvata tällaisella ympyrällä, johon nämä roomalaiskirjeen 8. luvun lahjat on sijoitettu. Sen ympyrän reunoilla lukee profetoiminen, opettaminen, palveleminen, laupeus, antaminen, kehoittaminen ja johtaminen. Ne sanat, mitkä Paavali käytti noissa jakeissa. Puhutaan muistakin armolahjoista Raamatussa, sitä muuten hyvin paljon ja monessa kohtaa. Siellä mainitaan erilaisia asioita armolahjoista. Jotkut ottaa vain ensimmäisen korintolaiskirjeen 12 ja 14 luvun, ja ne puhuu kielillä puhumisista ja sairaiden parantamisista ja kielten selittämisestä ja viisauden sanoista ja tiedon sanoista ja niin edelleen. Sitten joku ottaa Efesolaiskirjeen 4. luvun ja siellä puhutaan, kuinka oli jotkut apostoleiksi tuli ja jotkut profeetoiksi ja opettajiksi ja evankelistoiksi ja paimeniksi. Ja sitten puhutaan ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, että vieraanvaraisuus on armolahja. Ja joku sanoi, että jos tehtäisiin oikein luettelo kaikista näistä armolahjoista, niin montako niitä löytyy? No sieltä löytyy nyt 19 semmoista, mitä armolahjaksi kutsutaan, jos näitä ominaisuuksia haetaan.
Mutta kun sitä sanaa karisma, eli armolahja, Raamatusta tutkitaan, niin huomataan, että ei se ole ollenkaan näin suppea käsite, että se mahtuu niihin 19, vaan Jumala on ollut rikkautta valtavan paljon enemmän. Roomalaiskirje 6.23 alkaa jo iankaikkisesta elämästä. Synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitä liittyen pelastuksesta, sovituksesta, kun Paavali puhuu Roomalaiskirjeen 5, hän sanoo, että ei armolahjan laita ole sama kuin lankeemuksen, vaan niin kuin yhden lankeemuksesta monet on tulleet syntiseksi, niin yhden vanhuskauden teosta monet on pelastunut. Sekin on armolahja, että Kristus sovitti. Se on sieltä iankaikkisesta elämästä vieraanvaraisuuteen ja kahvikupin kaatamiseen saakka sitä armolahjaa. Ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä käytetään pikkuisen eri sanaa. Siellä käytetään hengellistä lahjaa tai henkilahjaa, kreikan kielessä pneumatikon. Paavalilla ei niiden välillä ole mitään hirveän jyrkkää eroa. Armo ja henki, varsinkin roomalaiskirjeessä, tarkoittaa hyvin paljon samaa. Niin kuin me ollaan puhuttu, kuinka alkuluvuissa vastakohtina oli laki ja armo, ja sitten loppuluvuissa laki ja henki. Henkilahja ja armolahja, ne hyvin paljon on päällekkäisiä asioita. Mutta joku kysyi minulta, että mikä on mun määritelmäni sitten oikein armolahjasta? Että mikä on armolahjan ja luonnonlahjan suhde? Ja mä olen joskus hamassa nuoruudessa, niin kun mä näitä pohdin, niin mulla oli semmoinen ero niiden välille. Mä ajattelin, että luonnonlahja saatiin syntymässä ja armolahja uudesti syntymässä. Ja luonnonlahjat on semmoisia normaaleja kykyjä, mitä meillä on. Ja sitten armolahjat, ne on jotakin semmoisia, että jotakin erityistä pitää tapahtua. Pitää tuossa ne väkevä tuulispää ja humaus jostakin taivaasta ja tulisia liekkejä ja ihmeitä ja merkkeinä ja kipinöitä ja savua ja kaikkea tätä. Ja sitten se, kun jotakin on humahtanut elämässä, musta tulee niin kuin semmoinen erilainen ihminen. Minussa on joku sellainen lahja, mitä mulla ei ollut aikaisemmin, kielillä puhuminen tai sairaiden parantaminen. Ja mä vedin kauhean suuren kuilun näiden välillä. Kunnes muutama vuosi sitten mä rupesin näkemään, että se mä pirstoin mun Herraani tämmöisellä ajattelulla. Kun mä tajusin, että se sama Jumala, joka on mut luonut, on se Jumala, jolta ne armolahjat, niin sanotut ihmeellisetkin lahjat, tulee. Ja mä tajusin, että ei Jumala uudessa luomisessaan sodi sitä vanhaa luomista vastaan. Vaan Jumala rakentaa sen pohjalle, mitä hän on jo ensimmäisessä luomisessa mun syntymästäni asti ja paljon sitä aikaisemmin tehnyt. Ja armolahjat rakentuu sen Jumalan jatkuvan työn varaan. Mä voin löytää jotakin uutta yhtäkkiä, mutta ne siemenet on ollut mun elämässäni jo ennen mun uskoon tuloani. Ne sitten puhkeaa esiin ja kasvaa. Ja mä itse asiassa ajattelin näin. Mä oon testannut tätä muutamien teologien kanssa ja kysynyt, että voiko se olla näin yksinkertaista. Ja aika monet niistä on nyökännyt, kun mä oon sanonut näin, että armolahja ei ole loppujen lopuksi mitään muuta kuin Kristuksen hallitsema luonnonlahja. Että Kristus ottaa meidän elämässä esiin sellaista, mikä siellä on ollut. Meidän elämässä on valtavan paljon semmoista, mitä me ei tiedosteta ollenkaan. Niitä valtavia Jumalan mahdollisuuksia, jotka synti on sitonut. Ja sitten ne jossakin vaiheessa puhkeaa esiin. Mulla ehkä semmoinen dramaattisen kokemus jostakin tämmöisestä oli aikoinaan, siitä on nyt pitkälti yli 20 vuotta, kun mä voisin melkein, että mä opin englannin yhdessä illassa, englannin kielen. Tämä nyt on vähän dramaattisesti sanottu. Mä olin opiskellut koulussa englantia semmoisilla välttävillä armosanoilla monta vuotta, ja sitten oli kulunut 10 vuotta mun kouluni jälkeen, että mä en ollut englantia missään puhunut enkä osannut, ja mä olin tavannut englanninkielisiä ihmisiä ja ollut ihan tuppisuuna. Ja sitten me joudun tilanteeseen, jos mä olin pitämässä evankelioimiskokouksia, meillä oli 400 ihmistä Heinolan kirkossa, ja joku soitti mulle Helsingistä ja sanoi, että meillä on tullut tämmöinen amerikkalainen puhuja, että saanko me lähettää sinne puhumaan sen miehen. Me lähdetään tulkki mukaan. Mä sanoin, että totta kai. Ja se tuli sinne, ja me menettiin minä kokoukseen illalla, niin puoli tuntia ennen kokouksen alkua se tulkki on 40 asteen kuumeessa. Eikä se pystynyt tekemään mitään. Me soitettiin niin moneen paikkaan, kun pystytti, että löytyisi tulkki, ja sitä ei löytynyt. Ja
sitten lopulta mä sanoin, että okei, mä yritän. Mä koskaan tulkannut mitään. Ja se kaveri yritti mulle selittää vähän niin kuin sormipelillä, että mitä hän halusi sanoa. Ja sitten me kiivettiin pelolla ja vavistuksella ja rukouksella sinne saarnastuoliin. Ja se alkoi puhua. Mä ymmärsin noin 50%, mitä se sanoi, ja arvasin loput. Ja koitin olla vakuuttavan näköinen. Ja yhtäkkiä se niksahti paikalleen. Ja mä huomasin, että en mä kaikkea ymmärtänyt, mutta sillä kaverilla oli evankelistaan sydän ja mulla oli evankelistaan sydän. Ne sykki ihan samaa tahtia. Ja kun mä ymmärtän, niin mä sanoin sen, mitä mä olisin itse sanonut siinä samassa vaiheessa. Ja sitten parin lauseen perästä mä sain taas ajatuksesta kiinni ja huomasin, että oltiin ihan samoissa. Ja meidän sydän sykki siinä yhdessä. Ja se oli mulle todellinen ihme. Siis mä ajattelin, että jos ei tää ole kielten selittämistä, niin mikä sitten? Ja meistä tuli niin läheiset ystävät, kuulkaa, että se kaveri ei koskaan halunnut ketään muuta enää tulkikseen sen jälkeen. Ja joka kerta, kun mä puhuin, niin tulkatessa mä opin monta uutta englannin kielen sanaa. Ja ilman sitä kaveria muuten mä en varmasti olisi tämmöisessä kansainvälisessä tehtävässä, missä mä oon. Mä vaan toivon, että se olisi hengissä vielä. Hän kuoli muutama vuosi sitten ja voisi antaa mulle saksankielessä saman ihmeen. Se ei ole vielä tapahtunut. Mutta jotenkin mä tajusin sen, että siinä yhtenä iltana ne englannin kielen sanat, jotka oli mun tiedottoman sielun elämääni upotettu väkisin koulussa, jotka oli ollut siellä monien patojen takana, mun tiedostamattomissani, ne purkautui sieltä. Siinä tapahtui sellainen valtava vapautuminen. Ja sen illan jälkeen me puhuttiin englantia ihan vapaasti sen kaverin kanssa. Ne sanat olivat olleet siellä turvasäädössä. Ja nyt sitten tuli joku Herra Kristus ja avasi sen vankilan oven ja sanat tulivat sieltä ulos. Ja mä ajattelin, että samalla tavalla, Jumala on pannut meidän sisimpään kielillä puhumiset ja profetiat, ja ne on siellä ne Jumalan mahdollisuudet, ja kun Kristus tulee todeksi, Pyhä Henki valtaa meidät, hän joitakin näistä vapauttaa, ja ne siemenet puhkeaa yhtäkkiä näkyviin. Nyt Paavali puhuu näistä armolahjoista vähän eri näkökulmasta kuin korinttolaiskirjeessä tässä. Siinä puhutaan profetiasta. Profetoiminen puhuu semmoista verbaalisesta lahjakkuudesta, mitä ihmisellä on, sanallisesta. Ihminen voi... Joku profeetta voi nähdä ihmisen läpi, joku näkee tulevaisuuteen. Kaikki profeetat eivät ole tulevaisuuden profeettoja. Naatan sanoi vain Daaville, sinä olet se mies, eikä ennustanut tulevaisuutta ollenkaan. Profeetialla on muutakin tehtävää. Mutta usein profeetta pystyy arvioimaan tulevaisuuden ja kykenee näkemään Jumalan tahdon tulevaisuutta kohti. Usein joillakin julistajilla on profeetallinen kyky julistaa. Muistan Osmo Tiililän mun nuoruudesta, niin mä ajattelin, että hänellä oli sellainen. Ja on sellainen näkyjen näkemisen kyky usein. Joskus profeetat on pelottavia, eikä ne sovi tiimityöhön. Ne on sellaisia, jotka kulkee sen oman tiensä läpi. Mutta usein profeetta on semmoinen. Opettaja on semmoinen, jolla on halu tutkia ja lukea ja opiskella, joka on kiinnostunut yksityiskohdista ja tarkoista merkityksistä ja joka on systemaattinen. Jumala on pannut nämä kyvyt ja ihminen pystyy saamaan sitä tietoa ja jakamaan. Joskus opettamisen armolahjan sanoi ihminen, silloin on sellainen vaara, että se innostuu se tutkimisesta niin paljon, että ei se tarvitse selittääkään sitä kellekään. Se tutkiminen tuo niin suuren ilon. Palveleminen on hyvin kaunis armolahja. Palvelijalla on kyky iloita toisen menestyksestä. Hän on käytännöllinen ja ihmisiin suuntautunut, sopii tiimityöhön ja on usein vieraanvarainen, eikä väsy helposti ja tarvitsee vain sellainen selvän suunnitelman, että hän tietää mitä hän tekee, niin hän sen tekee. Ja se on hyvin kaunis armolahja. Laupeus on toinen, ehkä kaikkein kaunein armolahja. Sellainen ihmisellä on lämmin ja herkkä sydän. Usein pikkusen sentimentaalinen, mutta toisten ihmisten tarpeet vetoaa siihen, jolla on laupeuden armolahja tai tämmöisen armahtamisen armolahja. Ja usein kuitenkin tämmöisen ihmisen on vaikea tehdä päätöksiä ja vaikea kulkea vastavirta. Se tarvitsee sitä johtajaa ja profeettaa lähellään. Antaminen on hyvin kaunis armolahja. Hyvin usein sillä, millä on antamisen lahja, niin sillä on myöskin kyky hankkia sitä rahaa.
samalla tavalla kuin se, jolla on opettamisen lahja, on kyky hankkia tietoa. Kiitos, että kuuntelit. Tue toimintaamme kansanraamottuseura.fi/lahjoita. Siunausta päivääsi.